Tää on niin syvältä. Mä en halua muuttaa pois virtauksesta. Et oo tosissas. No onhan. Hullu. Miten niin? Mä en oota mitään muuta päivää niin innolla kuin sitä, että mä voin muuttaa pois täältä Käpykylästä. Kun mä oon 18, niin terve meno. Niin, mun mä tarkoitinkin Hei. Sitä. Jimi pyytää, että mä mentäis kaupungille. Aha. Tuut sä mukaan? No, joo. Okei, mä voitan tän. Sulla ei oo mitään chanssiä. Älä tee niin! Jos joku tyttö. No sä salpotoit mun suoritusta. Sä näet, että siitä sä kaipaat lumipesua. No enkä! Hei, mitäs täällä teet? Eikö sun pitäis vähän skarpata, jos sä haluat oikeesti tanssijaksi? Siis tarkoitat sä, että... No, jos sä haluat muuttaa pois, niin kyllä se käy mulle. Voi pikkumies! Mä en oo mikään pikkumies. Mut mulle sä oot ykkösmies, aina. Muista se. Mikä sai sut muuttaa mielessä? En mä tiiä. Tulee uusia kavereita ja kaikkea. Eiks toi ois aika kiva? Vähän pieni. 2 huonetta ja keittiö. Ei nyt sen isompaa sana millään. Kato toi. Sinne olkkari samassa kuin keittiö. Moi. Kato, marotuja. Lähet sä Peetu mun ja Jimin kaustarille? Ai meihin nyt, kun mulla on kaikkea muuta. Ei, kyllähän sä nyt voidaan katsoa. Kato toi. Tää. Toi vois olla mun huone. Siellä olis kyllä aika iso parveke. No, mut kun se nyt ei niinku tässä ole se pointti. Mennääks jo? Jimi ei jaksa enää oottaa. Kohta. Hei, mokasinko mä, kun mä sanoin sitä Tampereesta? Et sä mitään mokannu. Oot sä varma? Varma on. Hei, menkää sitten kaikki 3 vaikka leffaan. Mä tarjoan. Oho, kiitti. Kiitti. Se oli hyvä kohta, kun ne vampyyrit sai kunnolla turpiin. Mun mielestä se oli ihan lässy. Lässy? Ite oot lässy. Enhän oo. Hei, ne on Saken kärryt. No ei ne varmaan sen omat oo. No niin, mut silti. Kato mitä roinaa tässä. Miks sä heittelet niitä? Hei, anna se tänne. Irti kääpy. Hei, lopeta. Tänne. Ihan oikeesti. Tää putoo ihan just. Niin varmaan. Nimenomaan olet teroittanut, että siivouskärryjä ei jätetä hetkeksikään vartioimatta. Kyllä olet. Anteeksi. Anteeksi, sinun pitää pyytää tältä rouvalta tässä. Mä olen todella pahoillani. Se oli mun syy eikä Sake. Aha. Ja tämä nuori kriminaali on sun pikkuveljes? Ei Peetu ole mikään kriminaali. Vahinkohan se oli. Vahinko oli, että yleensä koskaan palkkasin sinut. Olisi se pitänyt tajuta, että te ulkomaalaiset olette... Ollaan kiitos, kyllähän suomalaisia. Eiköhän nämä sinun sanomiset nyt sitten olleetkin tässä? Se on törkeä riste. Ja nyt ei puhuta siitä enää. Mut kai sä uskoit, että mä en tarkoittanut mitään pahaa. Mä vaan koitin suojella sitä sun kärryä sieltä Jimiltä. Se on niin pimeä. Mut... Oli se kujalla kyllä aika hassun näkönä. Kaikista maailman ihmisistä just sen piti olla siellä alhaalla. Niin mun tuuria. Tarkoittaako tää nyt sitä, että mä en pääse sun luo asua? No ei se nyt sitä tarkoita. Välttämättä. Mutta ainakin yksi asia on nyt varmaa. Mikä? Me todella tarvitaan ne voittorahat.
Moi. Tuu äänestään tanssifinaalisteja. Äänestin jo. Sori, että mä en jäänyt selvittämään sitä siivouskärijuttua. Saiko sä hirveet huudot? No, Sakari menetti sen duuni. Sehän oli Jimin vika. En usko. Mitäs nyt? No mä oon perhekeskuksessa ikuisesti. Mä korvaan tän sulle jotenkin. Mitä? Jotenkin. Sakari on pakko voittaa se tanssikisa. Me en muuten päästä koskaan asua yhdessä. Mut Sakarihan voi voittaa se. Mä katsoin sen klipiä, se on tosi hyvä. No niin on. Sakka halus päästä johonkin tanssiteatteriin töihin. Se halus saada palkkaa tanssimisesta. Mut sittenhän se pystyis elättämään sut. Niin. Tässä on vaan se ongelma, että sen pitäis päästä sinne finaaliin. Meidän pitää auttaa sitä jotenkin. No miten me voidaan auttaa sitä? Lahjataan tuomarit. Tyhmä. Äänestetään kaikilta mahdollisilta koneilta. Voimallahan on täynnä niitä. Miksi et sanonut tota aikaisemmin? No. Mä tiedän, että sä et toivonut vaikka mitä, mutta... Eikä. Valitettavasti nyt on käynyt niin, että... Me ollaan Kristan kanssa finaalissa! Oikeesti? Oikeesti! Yes. Olin niin varma! Tuomarit oli ollut kuulemma yksimielisiä. Vihdoinkin se aurinko paistaa tähänkin risukasaan. Nyt niitten sossujen pakko uskoa. No niinpä. Kato, kyllä mä tän jätkät pärjää. Mut oot sä ok, me ollaan nyt seuraavina. Kuulit sä, sun on pakko nousta nyt. Ja seuraavaksi hyvä yleisö. Lavalle kutsutaan Sakari Määttä ja Krista Kortelainen. Niin ikään... Anna mä auta. Ei. Maija. Ei hitto, Krista. Ja siis seuraavana pari tanssia. Sakari ja Krista, olkaa hyvä. Mä oon pahoillani tästä meidän tanssiesityksestä ei nyt tulekaan mitään. Mun tanssipari on sairastunut. Eihän. Älä nyt, Peetu. Jaha, no sääli. Meidän on varmaankin siirryttävä seuraavaan esitykseen. Ei tää käy. Peetu, hei, et sä voi tulla tänne näin. Kuuntele. Eihän me nyt voida... Meidän on pakko. Anteeksi vaan tää viivytys. Mä peruisin nyt, että on äskeisen ilmoitukseni. Eli esiinnyn sittenkin. Tai esiinnytään tämän mun pikkuveljeni kanssa. Noniin, no sillä tavalla. Eli seuraavaksi meille esiintyy Sakari Määttä. Ja Peetu Määttä. Okay everybody, the new day has come. All the girls and the dolphins are there tonight. Aika poikkeuksellinen tilanne. Tuomaristo piti nimittäin tätä Sakarin ja Peetun esitystä oikein hienosti. Yes! Mitä mä sanoin? Mutta koska tämä kyseinen esitys ei ole läpäissyt esikarsintaa, tuomaristo ei valitettavasti katso voivansa arvostella sitä. Siis, häh? Minkä vuoksi tuomaristo on päättänyt diskata mä tämän veljesten esityksen? Valitettavasti säännöt ovat sääntöjä. Ei. Sitä on väärin. Meidän olisi pitänyt voittaa. Peetu, ei kannata. Mä menen sanon ne suorat sanat. Ei, se ei nyt auta. No. Mä menen vetää niitä lähteisiä. Et mene. Päätös on tehty ja se on sillä selvä. Ja mä oonkin sitten mun lopuelämäni perhekodissa. Mä olen pahoillani siitä ratkaisusta, mutta me ei voitu muuta tuomaristossa. En ette tietenkään. Sä olet lahjakas tanssija. Meillä Afiassa ollaan jo pidempään etsitty kiinnostavia uusia tulokkaita. Ja musta sussa on juuri sitä, mitä me ollaan haettu. Pääseekö Sakke teille töihin? No itse asiassa mä olen tarjonnut sun vedellisestä vuoden mittaista sopimusta. Siis ainakin näin aluksi. Soittele mulle ja sovitaan tapaaminen, jos sua kiinnostaa. Kiinnostaa? Mä soittelen. Ha? Tää repee ihan just. Käytetään raakaa voimaa. Ja sullahan sitä on. Mm-hmm.
Mikä sulla on? Vasikka! Mitä? Sä oot mennyt puhunut Sossulle sitä ämpärijutusta. No niin mun kimpussa tajut sä. En no. Älä änkytä. Se ei ollut Peetu vaan mä. Mitä sä selität? Mä menin kertoa niille, että me oltiin siinä mukana, että Peetu ei keksy sitä yksi. Siis oot sä tosissas? Peetulla sakarina rankkaa muutenkin. Toinen Urpo. Suuttuks Jimi sulle nää hirveästi? Ei. Sori. Ei sun tarvi pyytää anteeksi. Sun varmaan kannattais soittaa sille. Joo. Miten sä oot niin onnekas, kun sä pääset muuttaa täältä pois? Kun mua on pääsee asua Sakenkaan. Me ei varmaan nähdä enää paljon. Ei Tampereekään sitä junalla, kun alle tunti. No niin, mutta se on ihan eri asia kuin et näkis joka päivä koulussa. Niin. Eihän se oo. No niin, ei muuta kuin menossa. Hei, mulla on vielä Tuijalle asia. Okei, mä venään vaikka tossa noin. Moi sit Tuija. Moikka. Eikö minä ole vieläkään vastannut sun viestiin? Kurja juttu. No ei sillä nyt ole niin paljon väliä. Tää on paljon kurjempaa. Hei, älä nyt. Tuo on väkivaltaa. Mennyt. Joo. Moikka. Moikka.